Hirveen. Hampaatun läski on maistamassa pirkkaan sinin homojyystyä. Tätä oli minulta toivottu, että testaisin. Testataan nytten. Hyvin vahva tuoksahdus on. No, niin maistetaanpas. Ihan hyvää tällaista sininhomojyystöä näin saksalaiseksi. Vahva on maku. Tämä sininhomojyystö, niin tämä on vähän semmoinen, että tämä jakaa kyllä mielipiteitä. Joku tykkää ja joku saa sitten, että hyvin koske ikinä. Tämä mulle kyllä menee oikeinkin hyvin. Joo. No. Kyllä mä tälle arvosanaksi voisin 4/5 antaa. Okei. Miellyttävän makunen. Mutta jotta ruoka ei olisi liian terveellistä, niin otetaan vähän punaista maitoa. Oi. Tekipä se höpyä. No niin, ne mukavat päivät. Se on morjes.